No niin, tervetuloa mukaan Hokipolitiksin pariin. Tässä videossa mennään liigan välieriin ja playoff-ennakkoon välieristä. Mukana on enää 4 joukkuetta ja 2 otteluparia. Siellä KK ja Saipa ottavat yhteen ja sitten Tappara ja Ilves ottavat toisessa otteluparissa yhteen. Katsotaan vähän arvioita, miten peleissä tulee käymään. Ja heitetään rohkeasti valistunut arvaus, kumpi ottelusarjan vie. Joka tapauksessa tervetuloa mukaan. Ottelusarjassa Tappara Ilves tulee tällainen harvinainen paikallismittely. Toki joukkueet kohtas viime vuonna muistaakseni puoliväli erissä ja Ilves vei ne puolivälierät otteluvoitoin 4-0. Eli Ilves oli niissä paljon parempi joukkue kuin Tappara viime vuonna. Tänä vuonna asia on kuitenkin toisin ja rehellisyyden nimissä tästä otteluparista tulee kyllä äärimmäisen tasainen. Mä veikkaan arvalla, että Tappara vie tämän ottelusarjan voitoin 4-3, mutta tosiasia on, että tämä voi päättyä ihan miten vaan. Tämä voi päättyä Tapparalle 4-1, 4-2 tai Ilvekselle 4-2, 4-1. Paikallispelit on aina Tampereella aikamoista kolikoheittoa ja siinä on oma tunteensa mukana, omat temppunsa mukana ja sen takia vaikea sanoa näistä kahdesta hyvästä joukkueesta, että kumpi on parempi, mutta mä nyt veikkaan, että se on Tappara. Kuntopuntari, Tapparalla 4-1, Ilveksellä 4-2, maali erottama, Tapparalla 4, odottama 8,44, eli Tappara oli aika tehoton HPK:ta vastaan, ja tehoton nimenomaan sitä HPK:n sumppu- ja trappipuolustamista vastaan. Toki täytyy muistaa, että HPK:lla oli vielä Kim Saarinen maalissa, joka on loistava maalivahti kerta kaikkiaan, ja hän sammutti kyllä monta Tapparan hyökkäystä omilla torjunnoillaan. Ilveksellä maali erottama 2, odottama 8,27, eli siinä missä Tappara oli tehoton, niin Ilves oli vielä tehottomampi. Ilves pelasi tosi hienoa ja hyvää hyökkäyspeliä. Se oli erittäin tehokas laukaukset toistaiseksi 6 ottelussa plus 163, siinä missä ne Tapparalla oli plus 112, niin Ilves oikeasti oli hyökkäyssuuntaan aktiivinen ja hyvä joukkue, mutta samaan aikaan äärimmäisen tehoton joukkue. Ja jos se tehokkuus Ilvekseltä löytyy, ja saman voi myös sanoa Tapparallekin, niin aikamoista maali-ilottelua tässä voidaan varmaan nähdä tässä ottelusarjassa. Joskin mä vähän epäilen, että tässä ottelusarjassa käydään vähämaalisia otteluita, tai ainakin sellaisia otteluita, mitkä päättyy 1 tai 2 maalin erolla. Ylivoima Tapparalla 22,22%, Ilveksellä vain 11,11%, ja Ilveksen ylivoima on kyllä sellaista, että toivottavasti Ilveksen valmennusjohto on löytänyt avaimet sen ylivoimapelin solmun aukaisemiseen. Toki Tapparan ylivoimapelaaminen HPK:ta vastaan näytti kyllä välillä niin avuttomalta sähellykseltä, että kyllä Tapparankin valmennuksen on pakko ollut miettiä noita ylivoimakuvioita uudestaan, koska se oli Tapparallakin ihan kauhean näköistä, mutta ironisesti se oli vielä Ilveksellä vieläkin huonompaa, jos se nyt edes voi olla sitä. Alivoima Tapparalla 75%, eli ei ihan kauhean hyvää, ja Ilveksellä alivoima vaan 66,67%, ja se kyllä sakkas pahasti. Nämä erikoistilanteet, ne alkaa näytellä tosi isoa roolia välierissä ja finaaleissa, ja silloin, jos sä haluat voittaa, niin sun täytyy oikeasti olla erikoistilanteissa todella hyvä. Nyt näistä 2 joukkueesta Ilves on huonompi joukkue niin kuin erikoistilanteissa. Tapparakaan ei ole ollut mikään
mahtijoukkue, se pärjää enemmän 5-5 pelissä, mutta kummankin joukkueen oikeasti on löydettävä jonkinlaiset avaimet tämän erikoispelaamisen suhteen. Sitten maalivahtipeli, Helianko Tapparalla 93,46 torjuntaprosentti, XGAE -2,49, eli Helianko on torjunut hyvin ja torju hyvin HPK-sarjassa otteluita. Ilves aloitti Armaliksella, mutta Armaliksen torjuntaprosentti 85,54, XGAE plussan puolella 4,16 kertoo sen, että Armalista tuskin nähdään Ilveksen maalilla, ellei Pavlat epäonnistu todella pahasti tai loukkaannu. Pavlat puolestaan 92,86 torjuntaprosentti, XGAE -1,59, joten Pavlat onnistui tosi hyvin, kun sai mahdollisuuden Ilveksen maalissa, niin oli huomattavasti parempi kuin Armalis. Joskin tästä täytyy taas heittää se kysymysmerkki tonne Ilveksen puolustamisen suuntaan, että eihän se maalivahti tietenkään kaikkea voi torjua, mutta tällaisissa peleissä niin kyllä maalivahtien on oikeasti seistävä päällään. Ja tällä hetkellä, jos vertaillaan, niin kyllä mä sanoisin, että just nyt Helianko näyttää paremmalta maalivahdilta kuin Pavlat. Just nyt Tapparan puolustus näyttää paremmalta kuin Ilveksen puolustus. Ja just nyt Tapparan erikoistilanne pelaaminen näyttää aavistuksen paremmalta kuin Ilveksen erikoistilanne pelaaminen. Hyökkäyssuuntaan mä sanoisin, että Ilves on tällä hetkellä parempi kuin Tappara, mutta kokonaisuutena mä sanon, että Tappara on tällä hetkellä parempi numeroin 4-3 otteluvoitoin siis, ja siitä tulee se mun 4-3 arvaus. Taktisesti valmentajat on varmaan aika samalla tasolla. Mä pidän molempia valmentajia erittäin hyvinä valmentajina joka tapauksessa, ja siinä en näe hirveätä eroa. Ehkä mediapelissä sitten eroja voi tulla hieman, mutta taktisessa mielessä niin mä en näe kauheasti eroa näiden kahden valmentajan välillä. Tässä ottelusarjassa kaikki on kiinni siitä, että kumpi on tehokkaampi ja kumpi onnistuu paremmin erikoistilanteissa ja pitääkö maalivahdit tai onnistuuko maalivahdit, niin kummalla nämä 3 asiaa toimii paremmin, niin todennäköisesti se joukkue vie sitten voiton tästä kisailusta. KK:n ja Saipan ottelupari tulee olemaan äärimmäisen tasainen. Mä kuitenkin uskon, sanotaan se nyt heti alkuun, että mä kuitenkin uskon, että KK tulee voittaa tämän ottelusarjan, ja mun veikkaus on 4-3. Rehellisyyden nimissä tämä ottelusarja tulee oikeasti olemaan aikamoista kolikoheittoa, ja paljon on kiinni siitä, että miten maalivahtipeli onnistuu ja miten erikoistilanne pelaaminen onnistuu tehokkuuden osalta. Kuntopuntarissa KK:lla tietysti 4-1 tällä hetkellä, 4 voittoa 1 häviö. Saipalla kuntopuntarissa 4 voittoa 3 häviöä. Maali erottama KK:lla peräti 14, kun odottama oli 0,58 tässä playoffeissa, ja totta kai se kertoo siitä, että KK on ollut noissa omissa playoff-peleissään äärimmäisen tehokas. Saipalla maali erottama 1 ja odottama 4,3, joka kertoo taas siitä, että Saipa on ollut tehoton. No 4,3 odottama, niin kyllä se on ollut tehoton oikeasti. Ei siitä pääse mihinkään. Verrataan KK 14 maalia odottaman 0,58, niin kyllä se kertoo siitä, että KK on äärimmäisen tehokas ollut hyökkäyspelaamisessa ja maalintekopelissä. Ja totta kai tämä jääkiekko on maalintekopeli, niin HPK on ollut siinä todella, kun KK on ollut siinä
todella hyvä. Ylivoimaprosentti molemmilla ihan hirveä. KK:lla 30,77 ja Saipalla peräti 37,5. Mä muistan, että Saipalla oli isoja ongelmia ylivoimassa runkosarjan lopulla, mutta tässä S-sarjassa niin se ylivoima kyllä löytyi sieltä aika tehokkaasti, ja jos Saipa jatkaa tällä samalla ylivoimatehokkuudellaan, niin KK oikeasti on pulassa. Mutta tässä täytyy muistaa myös se, että KK myös on erittäin tehokas ylivoimajoukkue. Alivoima taas KKlla 100% playoffeissa, Saipalla 89,47, eli ei mikään heikko. Molemmat joukkueet tykkää laukoa paljon, KKlla plus 56 laukaukset ja Saipalla plus 87 laukaukset, eli sitä kautta voidaan sanoa, että laukaukset on aika lailla tasaiset. Maalivahtipelissä tulee ne isoimmat erot. Randelin KKlla 96,33 torjuntaprosentti, XGAE on miinus 8,01, joka tällä hetkellä on liigan paras playoffeissa. Saipalla taas Piiroinen 92, torjuntaprosentti 0,35 XGAE ja Karhunen 90,6, miinus 1,11, eli ton perusteella Piiroinen on torjunut paremmin, ehkä varmemmin maalilla, mutta Karhunen on aavistuksen paremmin pelastanut niitä maaleja sitten siihen maali odottamaan nähden. Tämä ottelusarja, kuten todettua, tulee ratkeen sillä, että kumpi puolustaa paremmin. Mä väitän, että molemmat joukkueet on hyökkäyspelaamisessa aika tasassa, mutta KK:lla on selvä etu maalivahtipelaamisessa ja ehkä myös jopa puolustuspelaamisessa. Jos KK onnistuu alivoimalla ja me onnistuu ylivoimalla, niin ja maalivahtipeli onnistuu, niin kyllä KK on vahvempi joukkue näistä kahdesta. Hyökkäyspelaaminen menee tosiaan tasan, luisteluvoimaisia joukkueita molemmat, mutta silti kyllä mä niinku väkisikin kallistun KK:n puolelle. Melkein tekisi mieli laittaa 4-3 sijasta tähän 4-2, mutta mä jotenkin jaksan uskoa silti Raipeen ja Raipen heittomerkeissä raivoon, minkä se saa niille nuorille pelaajille päälle. Ne yrittää kaikkeensa, ne luistelee täysiä alas ja nostelee täysiä ylös. Se vauhtipelaaminen varmaan tässä ottelusarjassa tulee olemaan aika kovaa. KKkin on erittäin luisteluvoimainen joukkue ja todella tehokas, todella hyvä hyökkäyspään joukkue, kuten Saipa. Mutta KK on aavistuksen parempi puolustukseltaan ja maalivahtipeliltään, niin siksi mä uskon KK voittoon tässä sarjassa. Voi olla, että tässä käy toisinpäin, että Saipa voittaa 4-3, mutta tulevat pelit sitten näyttää sen, että miten sinne tulee käymään. Ja siinä oli tämänkertaiset välieräarviot. Meninkö jossain metsään? Musta tuntuu jo nyt, että menin metsään, mutta tollaiset arviot nyt tuli heitettyä. Ja kerro sä oma mielipiteesi. Kumpi voittaa, Tappara vai Ilves, ja kumpi voittaa, KK vai Saipa? Joka tapauksessa noista molemmista ottelusarjoista todennäköisesti tulee erittäin raat ja pitkät. Ja mä oon ihan aidosti sitä mieltä, että kummassakin ottelusarjassa niin se on ihan kolikoheittoa, kumpi sen sitten lopulta vie. Mutta kerro oma mielipiteesi ja kerro toki, missä arvioin väärin. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.